kysy jotain. Mitäs jogurtti sanoo rusinalle? Häämät kalat. Perot. Hyvä. Perot, jogurtti, rusinat on täysin hyvä. Luonnollisesti. Osta nyt käsipuhelin ekspertiltä. Vaikka kumpaakin käteen. Magnus. Laatumerkit tälle 5 000 ja lataava autosarja kaupan päälle. Maksa vaikka tasa erissä. Heti aamulla ekspertille. Tuulilasin pikkuautovertailun voittaja jälleen. Renault Clio. Tule ja koeaja. Nyt on Lotossa muhkea jättipotti, jossa 1/7 oikein tuloksella voi voittaa noin 10 000 000 markkaa puhtaana käteen. Huomenta kukkaseni, miten voitte? Hyvin! Juuria myöten, koska annat niille uutta substraalia, jossa on kaikki elintärkeät ravinteet. Tervettä kasvua juurista kukkiin! Uudessa substraalissa on elintärkeät ravinteet. Kaikille kukille rakkautta ja substraal. Vertaa tavallista moottoriöljyä ja täyssynteettistä Mobil 1 ralliformulaa. Ankarassa pakkasessa tavallinen öljy jähmettyy. Mobil 1 ralliformula pysyy suorituskykyisenä. Entä mitä tapahtuu äärimmäisessä kuumuudessa? Vain yksi jatkaa. Mobil 1 ralliformula. Ylivoimainen kulumissuoja lämpötiloista riippumatta. Miksi tyytyisit vähempään? Jos haluat tietää, miksi Kellogg's Cornflakesit ovat niin hyviä, sinun tarvitsee vain sulkea silmäsi. Kellogg's Cornflakes, etkä ole unohtanut, miten hyvältä ne maistuvat. Ethän. Liha pitää sinutkin liikkeellä. Puhtaan suomalaisen laatulihan tunne tästä merkistä. Atria. Maistuisi varmaan sullekin. K-raudasta remonttiässä aina tingittyyn hintaan. K-rauta. Varma valinta. Suomalainen särkylääke. Edullisesti AO-sarjasta. Hyvä Novadol 400. No niin. Tässä olisi nyt sitten kaikki yhdellä paperilla. Talo, tavarat, kaikki henkilövakuutukset, mökki, auto. Onks mäkin siinä? Totta kai. Ensimmäistä kertaa me tiedetään, mitä meidän perheen vakuutukset kattaa. Eikä makseta mistään turhasta. Jos sinulla on pienikin epäilys omasta vakuutusturvastasi, soita ja sovi joustoturvakartoituksesta heti. Vain kansasta. Sieltä niitä taas tulee. Domus mittatilausikkunoita ja tavallisen ikkunan hinnalla. Eipä ihme, että Domus on nyt Suomen eniten myyty pientaloikkuna. Päätä sinäkin ennen maaliskuun loppua. Tule K-rautaan tekemään hyvät ikkunakaupat. Puhtaasti imutehoisempi Volta. Uutisia Nintendolta. Kaikkien aikojen pelipaketti. 4 eri peliä samalla kasetilla. Super Mario 1, 2, 3 ja Lost Levels.
Super Mario All Stars plus keskusyksikkö. Nyt myös uutuuspelit kaupoissa. Nyt on City Marketissa CM-tavaratalousmaan mahtavimmat mammuttimarkkinat. Mammuttitarjouksina tuulta pitävät ja vettä hylkivät kansitakit. Aikuisille 249 markkaa ja lapsille 199 markkaa. Laatua ja valikoimia. City Marketeista ja CM-tavarataloista. Tuo tyttö kaunein saaren kaukaisen, kun pidän sadut kertoi kuiskaten. Kai hänet kuljas samurai, jo omaksensa sai, oi kukka kirsikan, sua yhä rakastan. Riisisuklaa ja satu jatkuu. Valitse lattia, joka jättää enemmän aikaa elämiseen. Target. Kuka tahansa saa vaikeatkin asiat näyttämään helpolta. Koska jokainen osaa käyttää Microsoftin ohjelmia. Kun olet laittanut kaikki peliin ja tosi purtava maistuu taas, ota Snickers! Paahdettuja pähkinöitä, toffeeta ja suklaata, patukka täynnä potkua, kun kaipaa tuhtia purtavaa. Snickers, vuoden 94 jalkapallon MM-kisojen virallinen tukija. Remonttiässä. Kestävä ja pestävä remonttimaali. Neutrogena käsivoide kosteuttaa kuivat ja karheat kädet tehokkaasti ja vaikuttaa pitkään. Vain pieni määrä Neutrogena käsivoidetta riittää hoitamaan herkimmänkin ihon. Neutrogena. Hoitava käsivoide taitaville käsille. Neste tosi testasi täyssynteettiset huippuöljynsä ajamalla Nordkapista-kapkaupunkiin. Erittäin vaativan testin jälkeen moottoreiden todettiin olevan uutta vastaavassa kunnossa, ilman merkkejä mekaanisesta kulumisesta. Täyssynteettiset Neste Cut ja Neste Ykkönen. Suomalaisille kehitetty. Tosi oloissa testattu. Ihosi tarvitsee kosteutta, ettei se näyttäisi kuivalta ja elottomalta. Samoin hiuksesi. VO5 Plus Shampoo sisältää ainutlaatuisia aineita, jotka palauttavat hiustasi kosteuden. Älä tyydy vain pesemään hiuksiasi. Palauta niiden kosteus. VO5 Plus Shampoolla ja balsamilla.
Eugiot voittaa ankarimmankin talven. Kysy nyt tarjoustamme. Tule ja kokeile. Eugiot. Nyt uusi Microsoft Excel-taulukkolaskenta edullisesti. Soita ja liity kanta-asiakkaaksi. Tästä merkitään laadukkaat Target-lattiat. Ja meiltä ne löydät. Tervetuloa. Jotkut autot ovat syntyneet menestymään. Yksi niistä on Volvo 850. Yli 20 kansainvälistä ykkössijaa ja palkintoa ympäri maailmaa. Volvo 850 on ansainnut menestyksensä. Volvo. Pandatesti kakkonen. Tutkimusten mukaan useimmat ihmiset syövät suklaarusinoita juuri näin. Unelmaristeily alkaa jo junassa. Lähde junalla Siljan valkoisille laivoille. Saat edestakaiset junamatkat menon hinnalla. Etu on pysyvä kaikkialta Suomesta. Nyt Vetteriltä huolettomia kilometrejä. 2 vuoden täysvastuu uusiin Renault 19 ja Clio-malleihin. Tule kysymään lisätietoja. Kun menet optikolle hankkiaksesi piilolasit, hän lähettää sinut silmälääkärille. Ja kun menet silmälääkärille, hän lähettää sinut optikon luokse. Silmäasemalla kaikki on toisin. Silmäasema on optikkoliike, josta saat kaiken tarvittavan saman katon alta. Silmälääkärin ja optikon palvelut, lasit ja hoitoaineet, kaiken. Se on Silmäaseman piilolasikontakti. Silmäasema, tavallista parempi optikkoliike. Näin ei olisi käynyt, jos hän olisi tullut ajoissa Silmäasemalla. Valahallissa tällä viikolla hintakarnevaalit. Kaikki kankaat 10% alennuksella. Kangastalo Valahalli. Kovaa terästä, pehmeään asumiseen. Teräskatot Mäkelästä. Risteily Turusta Tukholmaan alkaen 300 koko hytti.